Tietysti mä nuorena poikana pääsin Tapparan pukukopille ja samaan aikaan tietysti myös Ilveksen pukukopille, että ne 80- ja 90-luvun taitteen pelaajat, niin he oli erittäin karismaattisia ja Tapparassa oli silloin Timo Sutta, Erkki Lehtosta, Iiri Kutseraa, muutama vuosi myöhemmin Janne Ojanen, Pauli Järvinen, ne on paljon jättänyt yhä muistikuvia, samoin Ilveksissä Mikko Mäkelää, Raimo Helmistä. Ylipäänsä mulla ei yhtä esikuvaa ollut, mulla oli mahdollisuus nähdä niin monta läheltä. Pelaajaurallasi voitit Stanley Cupin, tuli MM-hopeaa, Olympia-hopeaa, kaksi SM-hopeaa, yli 1200 ottelua useassa eri ammattilaissarjassa. Ketkä pelaajat oli sellaisia, jotka tekivät omalla urallasi kanssapelaajista suurimman vaikutuksen ja minkälaista oppia heiltä kenties imit? No tietysti suurimman vaikutuksen ehkä mun uraan on tehnyt Tapparassa ketjukaverit, eli keskushyökkäjä Petri Kontiola, Jori Lehterä ja Aleksander Parkov. Ja tietysti se, mistä lähdettiin liikkeelle, niin oli Aleksander Parkov senior 90-luvun lopussa. Et mulla on aina ollut hyvä onniton Tapparan keskushyökkäjien kanssa ja he on todellakin auttanut mun pelaamista ja mun urakehitystä. Useita seuroja, useita huippuluokan valmentajia mahtui pelaajauraasi. Ketkä näistä valmentajista kenties jättivät vahvemman jäljen ja kenellä oli suuri merkitys sinulle? Totta kai Bob Hartley, kun ensimmäisen kerran lähtee Suomesta maailmalle, niin silloinhan on ihminen ja pelaaja herkimmillään, niin tietysti Bob Hartley. Ja myös hän oli sitten mun ensimmäisellä NHL-kaudella valmentaja, että hän on kahtena kautena valmentanut mua ja ne on ollut silloin niitä uran käännekohtia. Sitten tietysti täällä Suomessa Jukka Rautakorpi on valmentanut mua mun ammattilaisuuden alussa ja lopussa ja sitten tietysti Risto Duffa oli siinä lopussa ja nämä viimeiset vuodet ollut tekemässä ja auttamassa mun tätä siirtymistä pelaajasta valmentajaksi. Sitten nuorena poikana näin tietysti läheltä Rauno Korven tekemiset, Tapparan menestysvuodet ja sitten 90-luvun alun taantuman, niin pääsin näkemään hänet läheltä ja eräänlainen esikuva hänkin. Risto Duffa puolestaan taitaa olla mies, jonka takia ylipäätään valmennut. Joo, kyllä hän on auttanut ja hän osasi mulle kertoa oikeat koordinaatit, että kannattaako enää pelaamista jatkaa. Millainen se keskustelu oli? Se oli hyvin hauska. Risto oli hakenut siihen vertauskuvia elämän yhdeltä toiselta artistilta, niin se oli mielenkiintoisesti asia esitetty. Edelleenkin muistan sen sateisen illan Raumalla, kun hän soitti, että hyppää kyytiin ja sitten käytiin ajelulla ja hän kertoi tämän tarinan kautta, että nyt olisi aika siirtyä pois pelikentiltä. No jos mennään henkilökohtaiselle tasolle, niin mitkä olivat ne syyt, mistä tuli se polte lähteä valmentajan polulle? No ehkä suurin polte on se, että ei osaa sanoa sitä, kun se tähän on kasvanut, tähän jääkiekko-touhuun mukaan. Niin, se on luonnollinen jatkumo, mutta se tietysti se olla tässä mukana, tehdä yhdessä joukkueen kanssa asioita ja ennen kaikkea auttaa nuoria pelaajia, tuoda sen oman kokemuspankkinsa
muiden käyttöön, koska aikanaan muakin on autettu. Entä sitten, kun jossain vaiheessa esirippu laskeutuu ja vaihdat maisemaa kenties valmentajana, niin miten itse näkisit, että millainen esikuva siinä vaiheessa itse olet täällä ollut, millaisen jalanjäljen haluat lahtelaiseen jääkiekkoon ja lahtelaisiin nuoriin urheilijoihin jättää? Niin, on mielenkiintoinen kysymys. Mulle on sanottu mun viimeisinä vuosina Tapparassa, mulle Jukka Rautakortti sanoi, että jätä jälki tänne, ja ilmeisesti onnistuin siinä, että oltiin rakentamassa sitä pelaajana, sitä Tapparan niin kuin nykyistä dynastiaa, ja alkuvaiheen innoittajana olin siinä ja kapteenina, niin en ole miettinyt sitä valmentajan osuudessa, mutta sen on kyllä pelaajille sanonut täällä, kokeneille pelaajille, että heidän täytyy jättää jälki. Omasta mielestä en osaa sanoa, mutta toivottavasti tästä jää jälkiä. Sehän tämän kuitenkin näissä, kuinka kaudet menee nopeasti, mutta aina se sisältö ja viesti ja joku särö, mitä tästä täytyy aina jäädä tänne, ja sitähän tässä tehdään koko ajan, että tästä jäisi jotain.